olen maksanut jo 20 vuotta VVF:lle rahaa. Tällainen niin kurivikansalainen, joka on halunnut tehdä, mitä on pystynyt pyöräilemään joka paikka. Moi! Mä oon Matti Saarni, vihreä vegaani, eläinten ystävä ja luonnonsuojelija. Mä oon koulutukseltani maa- ja metsätaloustieteen maisteri. Poliittisesti mä oon vaikuttanut vihreät vegaanit yhdistyksessä, jossa mä oon puheenjohtajana. Me kommentoidaan kaikkien vihreiden ohjelmatyötä ja yritetään saada sinne eläinten ääntä ja vegaanisia arvoja kaikkien vihreiden ohjelmapapereihin. Lisäksi mä oon tehnyt Vihdin kunnassa aloitteen kunnan ateriapalveluiden kehittämisestä kokonaan kasviteräiseksi. Valitettavasti se aloite ei mennyt semmoisenaan läpi valtuustossa, mutta kuitenkin ateriapalvelu ryhtyi kehittämään omaa tarjontaansa ja lisää kasviruoaosuutta ja myös kasviruuista tehdään enemmän vegaanisia ruokia. Ja tervehdys vaan. Hineen Hussena on täällä kansanedustaja ja kaupunginvaltuutettu Vantaalta ja ympäristö- sekä talousvaliokuntien jäsen. On ollut kehittämässä ajattelua siitä, että tämänhetkisesti ja toivottavasti jatkossakin Suomen suurimman puolueen SDP ilmasto- ja ympäristö- ja oikeuslinjat ovat yhteneviä tämän ajan kanssa. Olemme SDP:ssä nyt sitten ottaneet ajatuksen, että turkistarhaus täytyy kieltää Suomessa ja siitä on nyt varma puolueen linja, jota tullaan edistämään toivottavasti hyvin voimakkaasti tulevalla hallituskaudella, jos olemme siinä mukana. Ja sen lisäksi niin ympäristö- ja talousvaliokunnissa on edistänyt tietenkin sen tyyppisiä aloitteita kuin eläinsuojelulaki ja luonnonsuojelulaki. Ja mä voin sanoa, että siinä yhteistyössä, mikä on tehty muiden kansanedustajien kanssa, jotka ovat samalla linjalla näistä kysymyksistä, niin olemme tehneet niistä esityksistä pikkasen parempia. Kunnianhimon taso on kuitenkin paljon suurempi ja mä toivon, että me saadaan toivottavasti Suomeen sellainen hallituskanta, joka on vielä kunnianhimoisempi niin ilmastoympäristön kuin eläinoikeuksien suhteen ja tätä työtä olen valmis jatkamaan. Mä toivon, että mun työ on näkynyt. Animalia tässä elinvälten yhteistyötä tällä kuluvalla hallituskaudella ja meidän linjat ja ulostulot ovat aika samanlaisia ja en halua kiittää myöskin Animalia siitä, että se on se aktivismi loppujen lopuksi, joka on tehnyt tästä turkistarhauksesta niin näkyvää ja niin pahaa kuin se todellisuudessa. Hei, mä oon Elina Nykyli, vasemmiston eduskuntavaaliehdokas ja mä oon tuolla Vantaalla varavaltuutettuna ja hyvinvointialueella myös varavaltuutettuna ensimmäistä kautta. Ja mä oon myös vasemmistoliiton päätöksenteossa ihan kaikilla tasoilla mukana lähtien puoluevaltuustosta tuonne Länsi-Vantaan vasemmiston kunnallisjärjestöön ja piirijärjestöön unohtamatta. Ja oon tuolla puoluevaltuustossa ja puoluekokouksissa pyrkinyt pitämään näitä eläinten oikeuksia ja ilmasto- ja ympäristökysymyksiä esillä ja saamaan niitä vielä vahvemmin sinne meidän puolueen ohjelmiin. Olen allekirjoittanut kaikenlaisia vetoomuksia eläinten oikeuksien puolesta ja eläimet on tosi tärkeitä, koska ne on tuntevia ja kokevia olentoja, joilla on itsesarvo. Se ei riipu niiden taloudellisesta arvosta ihmiselle. Eläimet eivät pysty puolustamaan itseään ja ne on kaikkein haavoittuvassa asemassa olevien puolella, niin luonnon ihmisten kuin eläintenkin puolella. Kiitos. Kiitos niin vastauksista. Meillä on jaettu sinne ne punaiset ja vihreät loput, niin päästään harjoittamaan vähän tällaista lippuäänestystä. Vihreät opettavat kyllä ja punainen ei. Kyllä vai ei? Pitäisikö turkistarhaus kieltää Suomessa? Mä oon demari, niin voiko mä nostaa tämän kyllä. Okei, kaikki on sitä mieltä, että pitäisi. Haluaisiko joku vähän perustella, että milloin ja miten se tulisi tehdä? No, helvetyllä. Joo, kiitos. Kuten tuossa äsken sanoin, niin hyvin vaikea aihe meidän poppolle etenkin siitä johtuen, että meillä on paljon aktiivisia ihmisiä, kenen lähipiirissä on henkilöitä, jotka on monta sukupolvia elänyt tästä niinkö,
taloudesta, jos näin voi sanoa, ja tuota, on kumminkin kuitenkin nyt itse tässä kääntynyt siihen, että kyllä meidän tästä pitää päästä eroon, mutta haluan sen sanoa, että se pitää tehdä silti niin kuin, kestävällä tavalla myös niin kuin meidän niin kuin, tavallaan yrittäjän näkökulmasta, että tuota, me ei voida niin kuin, tavallaan lainsäädännöllä pistää todella lyhyellä varoitusajalla poikki jotain, mihin joku ihminen on pistänyt myöskin koko elämän säästönsä ja kaikki panostuksensa, eli se pitää tehdä kestävästi, mutta tiedetään se, että se on, ei ole kestävää se, että sitä tehdään sitä toimintaa ja se ei ole enää millään tavalla perusteltua, koska aikaisemmin ehkä kun tuota, vaateteollisuus ei ollut niin kehittynyttä, niin se on ollut varmasti niin kuin hyvä jossain määrin niin kuin lämmin tuote se turkis, mutta ei se enää nykyteknologialla niin ole mitenkään perusteltua, että meidän pitäisi se säilyttää etenkään sillä tavalla, että sitä tuetaan raskaasti. Ja se on nyt nähty jo pitkän aikaa, että se on kuoleva ala, se on monella muussa meidän kaltaisessa sivistyshyvinvointivaltiossa kielletty ja siitä on päästy eroon, niin miksi se jos meidän tehdään. Sitten nykyään sen jälkeen saa. Joo, olen hyvin samoilla linjoilla, että sitä ei ole järkevää tukea ja se tuottaa kärsimystä ja tuskaa eläimille ja se on myös luonnolle, ilmastolle ja ympäristölle haitallista. Siinä käytetään voimakkaita kemikaaleja ja aiheuttaa vesistöjen happamoitumista ja puustovaurioita ja eläinten elinolot on myöskin siellä turkistarhoilla huonoja ja se on tosiaan kuoleva ala. Turkistarhaus pitäisi kieltää kohtuullisen siirtymäajan jälkeen. Siirtymäajan pituuden pitäisi perustua tutkittuun tietoon. Valtion on tuettava tarhaajia taloudellisesti siirtymisessä muille aloille. Eli kannustettava niitä siirtymään muille aloille. Niitä on jotain 600 niitä tiloja tällä hetkellä, että niitä ei hirveän paljon ole. Ja vähän yli 1000 tarhaajaa. Suomessa, niin kyllä me pystytään heitä tukemaan siirtymään muiden aloille. Kiitos. Joo, ehdottomasti kannatan turkistarhauksen kieltämistä ja ripeällä ikkunalla. Kannattaa muistaa, että joka vuosi yli 2 miljoonaa eläintä elää hirvittävistä oloissa elämänsä ja kuolee turkistarhauksen takia. Vihreät on aina vastustanut turkistarhausta ja mä uskon, että me ollaan seuraavassa hallituksessa se ajamassa alas ja mä haluan, että myös seuraavan hallituskauden aikana turkistarhaus loppuu Suomesta. Noin kuukausi sitten tässä samassa salissa oli vihreät puheenjohtaja. Olin edustamassa vihreitä vegaaneja ja piti silloin puheenvuoro siitä meidän puolueen johdolle, että tämä pitää saada nyt kynnyskysymykseksi hallitusneuvotteluun, että jos sitten nyt ei seuraavissa hallitusneuvotteluissa tai hallitusohjelmassa sovita, että turkistarhaus loppuu, niin se taas venyy asia. Mä uskon siihen, että me saadaan se nyt lopetettua seuraavalla kaudella. Vaalit tietysti sen näyttää, että hallitusohjelman tai hallitusneuvottelut on tulevan eduskuntaryhmän asia ja se tarkoittaa vaaleja. Kiitos sitten Seppi-Liseltä. Joo, niin keskustelun RKPlle näyttää olevan myös tämä turkistarhaus vaikea asia, kun tämä puole jakaantui hyvin vahvasti niin kuin tänne Etelä-Suomeen ja sitten Pohjanmaalle, missä tätä kyseistä muotoa vielä on. Meitä on kuitenkin jo tosi paljon puolueen sisällä, jotka vastustetaan hyvin vahvasti tätä toimintaa, että tuollakin on demokratia, että vaikea saada niin kuin hetkessä asioita muuttumaan, mutta mulla on kyllä semmoinen käsitys, että tämä tulee muuttumaan lähivuosina kyllä RKP myös luopuu tästä, että he niin virallisesti kannattaa turkistarhausta, se on täysin kestämätöntä. Siitä oikeudenmukaisesta siirtymästä, niin joo, olen samaa mieltä, että jonkinnäköisiä kompensaatioita mennään, mutta itse kulttuurin alan edustajana koronan läpikäynnillä, niin sitten oli oikeudenmukaisuus aika kaukana, että kyllä meillä osataan niin kuin kohdella ihan eri tavalla, että mä en ymmärrä, miksi me taiteilijat ottaa se esimerkiksi eri asemassa kuin turkistarhaan, niin tehdään maailman hyvää ja turkistarhaan ottaa eläimiä, että heitä vaan tämmöisen ajatuksen niin tästä oikeudenmukaisuudesta. No lyhyesti. Kolmesta suurimmasta puolueesta, ehkä nykyisten gallupien tai nykyisen eduskunnan mukaan, niin
SDP on ainoa, joka on ottanut selkeän puoluekannan, että Turkista on kielletty. Mä olin itse asiassa siinä kokouksessa mukana ja mä olen siitä tosi iloinen. Ja näin ollen on selvää, että jos sitä alasta siirtymää ei ole, pitäisi päästä pois, niin SDP:n täytyy olla suurin puolue seuraavissa vaaleissa. Koska se on itse asiassa ainoa takuu siitä, että SDP voi muodostaa sellaisen hallituskoalition, erityisesti jos siinä, jos toivottavasti siinä on vasemmistoliitto ja vihreät mukana, jolloin voidaan tulla ulos ajatuksen kanssa, että turkistarhaus voidaan lopettaa. Muutenhan se on vain unelma, joka pienillä puolueilla on, ja sana helinää, joka esimerkiksi keskustalla on, joka on näissä tällä vaalikaudella RKP:ssä vastustanut turkistarhauksen lopettamista hyvin voimakkaasti hallituksen sisällä. Ja näin ollen niin me tarvitsemme päättäväisen hallituskoalition, jotka kykenevät aidosti niin, että SDP on suurin puolue sanomaan jatkaa, jotta me voidaan näissä ilmasto-ympäristökysymyksissä ottaa harppauksia eteenpäin, toivottavasti niissä on vihreät mukana ja vasemmisto kirittämässä. Kiitos sitten, Meri. Kiitos. Olen siinä käsityksessä, että turkistarhaus oltaisiin varmasti jo tällä vaalikaudella kielletty, mutta keskustalle ja RKP:lle on ollut tärkeä asia, se puolustaminen siis. Mutta tässäkin nyt kävi ilmi, että nuorissa on varmasti tulevaisuus. Katson, että ensi vaalikaudella olisi äärimmäisen tärkeä tehdä se päätös siitä, että turkistarhaus kielletään. Myönnän, että tapahtuma- ja kulttuurialaa kohdeltiin erittäin kaltoin koronan aikana, mutta mun mielestä se ei oikeuta epäoikeudenmukaisuutta turkistarhaajia kohtaan, siis tarkoitan siten, että he ovat nyt harrastaneet ja harjoittaneet laillista elinkeinoa, kun se tullaan kieltämään, niin mun mielestä on välttämätöntä, että siinä on jonkin pituinen siirtymäaika, mikä mahdollistaa heille sitten uuden ammatin siihen valmistautumisen uuteen elinkeinoon. Ei sen ajan tarvitse olla kohtuuttoman pitkä, mutta varmasti ehkä joitain vuosia. Mutta se päätös tietenkin täytyy saada pikaisesti tehtyä, koska vasta siitä mun mielestä se siirtymäaika alkaa. Et sen siirtymä täytyy olla reilu, mutta ei liian pitkä. Kiitos. Jatketaan turkisteemalla tässä ennen kuin annan lisää puheenvuoroja. Niin meillä on täällä muutama tämmöinen personaalinen kysymys jokaiselle puolueelle. Ja Optomeri kokoomuksesta saan sitten vielä kertoa, että miksi kokoomus ei ole sitoutunut vastustamaan turkistarhausta. Ja toinen jatkokysymys siihen, että te olette vastannut animaalien puolelle, olette kyselyn, että turkisasetus tulisi päivittää vastaamaan modernin sivistysvaltion tunnusmerkkejä, niin mitä se käytännössä tarkoittaa? Tuohon ensimmäiseen vastaan siten, että myönnän, että meillä on puolueissa myös tahoja, jotka ovat alueelta, joissa turkistarhaus on elinkeino ja jotka varmaan ilmeisesti sen takia ikään kuin ajavat oman alueensa etua ja siinä määrin sitten puolustavat tätä turkistarhaajien tilannetta. Sen sijaan se kysymys siitä, että mitä oli vastattu tähän, oliko se vaalikoneeseen vai muuhun, niin uskallan mennä ainoastaan vastuuseen omista vastauksista, niin en ole ihan varma, mitä sillä on tarkoitettu, mutta ymmärtääkseni ehkä sitä, että länsimaat, sivistyneet länsimaat ovat yksi toisensa perään päättäneet luopua turkistarhauksesta ja tässä kehityksessä mielestäni myös Suomen pitäisi olla mukana. Mutta en mene takuuseen, koska tätä vastausta en ole tiedä. No keskusta, no sä avasit jo siinä, että nuoret on eri linjalla kuin emopuolet tästä turkistarhauksesta, mutta tähän samaiseen eläinpoliittiseen kyselyyn keskusta on vastannut, että keskusta haluaa kehittää turkistarhausta laillisena elinkeinona ja turkistarhaus on tarkasti säädeltyä ja valvottua toimintaa, niin jos nyt ei kielletä turkistarhausta, niin miten sä kehittäisit sitä sitten? No joo, pakko sanoa, että en ole alan ammattilainen, mutta kehittäisin tietenkin sitä valvontaa siinä ja haluaisin myös niin kuin uskoa siihen, että lähtökohtaisesti niin ihmiset, jotka harjoittaa elinkeinoa, joka on tällä hetkellä laillinen ja ovat sä tehneet sukupolvien ajan, niin eivät tee sitä sen takia, että haluaisivat nähdä eläinten kärsivän tai haluaisivat, että se olisi, ne jotenkin voisivat huonosti, vaan yrittää varmasti
niissä puitteissa, mitkä heillä on, niin, niin tehdä elinkeinoa, joka olisi mahdollisimman kestävää niin, että he saavat myös laskut maksettua. Eli tässä pitää myös niin kuin huomioida sekin puoli mutta en osaa sanoa yksityiskohtaisesti, että miten sitten, jos sitä ei lähtäisi alas ajamaan, niin miten sitä sitten parannettaisiin muuta kuin valvontaa tietenkin parantamalla ja sitten ehkä sit sitä kautta, että rohkaistaisiin investointeihin, jotka tekee sitä kestävämpää, jotka parantaa niitä elinoloja siellä ja näin poispäin. Kiitos. No, RKP, Jutta Seppinen vastasi, että kieltäisi turkistarhauksen, mutta RKP ei ole vastannut tähän animalian eläinpoliittiseen koulukyselyyn. Niin oletko sä mitä mieltä siitä, että RKP ei puolueena kuitenkaan ole kieltämässä turkistarhausta? Joo, mä valmistaudun tähän paneeliin, niin kävin siellä teidän sivulla ja ihmettelin kovasti, että siellä ei ollut RKP:ta siinä teidän puoluekyselyssä ja oli sitten toimiston yhteydessä ja mulle vastattiin näin, että he oli kyllä lähettänyt vastaukset, mutta myöhässä, että en tämän enempää tiedä, että pahoittelivat kovasti asiaa, mäkin olen sitä pahoillani, mutta sun kysymys oli, että mitä miten suhtaudut siihen, että RKP ei ole kieltämässä niin turkistarhausta, vaikka itse olisi? No, mä luulen, että se on tullut jo aika selväksi tässä, että se on mulle hyvin vaikea asia, että näin on. Toisaalta puolueiden sisällä on asioita, joista ollaan niin kuin eri mieltä, ja mä uskon kyllä, että tämä asia tullaan jossain vaiheessa sitten selättämään, että uudet sukupolvet tulee ja muuttaa tämän asian. Mutta en mä sitten tietenkään iloinen ole. Kiitos. No, vihreät on ottanut kannaksi jo pitkään, että turkistarhaus tulee Suomessa kieltää. Samoin vasemmistoliitto ja SDP. Te olette kaikki kuitenkin nyt hallituksessa tällä kuluvalla kaudella ja sitten turkistarhausta ei ole kielletty. Niin jos nyt käy silleen, että joku teistä kolmesta on seuraavissa hallitusneuvotteluissa, niin sitoudutteko ajamaan hallitusneuvotteluissa turkistarhauksen kieltämistä? Ehdottomasti sitoudu ajamaan ja kuten sanoin, niin on sitä jo puoluejohdollekin puhunut, että se pitää olla meidän kynnyskysymys mun mielestä. Toivottavasti on mukana niissä neuvotteluissa eli eduskuntaryhmässä sitten kun hallitusneuvotteluja käydään. Usein alkoi tuossa puhumaan vähän tällaista vaalitaktikointia, että seuraava hallitus ei kiellä turkistarhausta, ellei demarit ole siellä niin kuin isona puolueena tai niin kuin isoimpana pääministeripuolueena. Mä en usko ihan niinkään. Siis tosi hieno, että demarit on ottanut kannaksi turkistarhauksen kiellon, mutta kansantuki on niin vahvasti tämän turkistarhauskiellon puolella jo, että nyt jos se otetaan kynnyskysymykseksi, niin mä en usko, että edes kokoomus kehtaa alkaa vääntämään vastaan siitä, jos halutaan turkistarhaus lopettaa. Vaikka Petteri Orpo onkin ollut turkislobbari ja esiintynyt turkikset päällä tuolla tilaisuuksissa, niin mä en usko, että hän siltikään, tai kokoomus siltikään lähtee tässä haraamaan vastaan, koska kansa kannattaa turkistarhauksen lopettamista. Niin, tämä on mikään uskonasia. Tämä politiikkaa ja tässä pitää olla selkeät linjaukset. Ihan sama mitä uskotaan. Sanoisin, että totta kai sitoutunut siihen pitkään. Olen rauhanvälittäjän uraa ja nähnyt kärsimystä hyvin monessa muodossa. Ja kyse aina ajatus on, että kansakuntaa mitataan siinä, miten se kohtelee heikompiaan. Ja tässä koen, että meillä ei ole varaa odottaa seuraavia nuorempia sukupolvia, että asia hoidetaan pois. Ja vielä vaikeampi kysymys, vaikka turvekysymys. Turpeen alasajo on ollut hyvin mahdollista kahden hallituskauden ajan. Ja turveyrittäjiä on paljon. Turpeella ei tietääkseni ole tunteita. Se on hyvin tarpeellinen, se on energian lähde, sitä löytyy Suomesta. Ja me ilmastosyistä uskallettiin pikkuhiljaa ajaa sitä alas, vaikka me tiedetään, että huoltovarmuudenkin kannalta se on tärkeä. Ja näin ollen aivan järjetöntä, että ala, joka perustuu eläinten kärsimykseen,
joka on täysin tarpeeton, täysin kuhaleva, joka on ilmastolle haitallinen, niin se on itse asiassa voimakkaampi ja prioriteetti kuin esimerkiksi turve, joka tulisi olla voimakkaampi prioriteetti kuin turkissa. Ja näin ollen on vaikea ymmärtää, että minkä takia tämä on jatkunut niin pitkään. Ongelma on koko ajan ollut se, että eduskunnassa on aina ollut yli 100 kansanedustajaa, jotka ovat ajatelleet, että turkistarhaksi täytyy pysyä pystyssä. Ja nyt me tarvitaan sinne yli 100 kansanedustajaa, jotka uskovat, että turkistarhaksi pitää päästä eroon. Kiitos. Ja sitten Elina Mikuri. Joo, kyllä mäkin sitoudun ja puolue sitoutuu tarhauskielon ajamiseen hallitusneuvotteluissa. Sen pitäisi olla kynnyskysymys hallitusneuvotteluissa ja siirtymäaikana ollaan valmiita siihen, että turkiseläinten elinoloja parannetaan ja kun se tämän kauden aikana pitäisi saada sen päätös aikaa ja saada opetettua tämä turkistarhaus. Me halutaan, minä ja puolue halutaan kaikin keinoin edistää eläinten hyvinvointia ja eläinten oikeudet pitäisi kirjata perustuslakiin ja tätä eläinten hyvinvointilakia pitäisi kehittää vielä eläinten oikeuksia enemmän edistävään suuntaan. Kiitos. Siellä johdettiinkin jo seuraava aiheeseen. Siirrytään turkisteemasta tuotantoeläimiin. Nyt mä kerron tästä tämmöisen pienen tarinan teemuseläinteestä, joka avautui noin kuukausi sitten Twitterissä kommentoimalla uutista suomalaisten lihansyönnistä. Tämä on suora lainaus. Ei Jeesus, valtio päättää, mitä ihmistä pitäisi syödä, niinkö kommari touhoa parhaimmillaan. PS just on tilaamassa vakuhärkää. Mitä mieltä olette, panelistit, onko kansalaisten lihankulutuksen ohjaaminen valtiotehtävä? Ottomeri olemme. Ei tarvitse nyt niitä lappuja, tämä on yhtäkään loppuheenvuoro. Siis valtio tällä hetkellä ohjaa sitä, mitä kansalaiset syövät. Se tapahtuu ensisijaisesti maatalouspolitiikan keinoin. Tapahtuu myös esimerkiksi siten, että mitä ruokaa koulussa tarjotaan. Tapahtuu hintaohjauksella. Valtio monin tavoin tällä hetkellä ohjaa eläinperäiseen ruoankulutukseen. Jostain syystä on vallalla sellainen käsitys, että kaikki ne toimet, jolla pyritään muuttamaan sitä, miten valtio jo tällä hetkellä toimii, olisivat jotenkin sitten ihmisten päätöksiin vaikuttamista. Uskon, että saattaa jopa olla ehkä tiedostamatta, ihmiset eivät ymmärrä sitä, että kuinka moni tavoin valtiovalta tällä hetkellä tukee eläinperäistä ruoantuotantoa. Että arvostan Teemu Selänteen uskomatonta jääkiekkouraa, mutta sitten ehkä ihan kaikista hänen poliittisista näkemyksistä ja sosiaalisen median ulostuloista, niin en ole ehkä ihan yhtä ymmärrä. Matti Saarnalla. Kiitos. Joo, kuten Otto sanoi, niin valtio ohjaa paljon sitä, mitä me syödään ja niin pitää ohjatakin. On todella monta seikkaa, jotka tukee, että sitä ohjauksen linjaa pitäisi muuttaa. Ennen kaikkea eläinten oikeudet pitää huomioida paremmin ja sen takia meidän pitää irtautua eläintuotteiden kuluttamisesta. Lisäksi eläintuotanto kuluttaa paljon pinta-alaa, rajallisia luonnon resursseja, aiheuttaa paljon päästöjä, heikentää kansanterveyttä. Tämä on niin selkeä juttu, että eläintuotteiden kulutusta pitäisi vähentää. Ihmettelee, että näin pitkään on vitkuteltu tässä tilanteessa. No, ruoka on tunteita herättävä aihe ja sen kyllä tuo somekeskusteluista huomaa. Muutkin kuin Teemu Selänne kommentoi aika kärkkäästi, kun esittää kulutustottumuksien muutoksia. Sähköti. Joo, Seppi Noina. Uutena politiikassa tämä on hyvin mielenkiintoinen prosessi seurata tätä, miten politiikassa toimitaan, miten politiikassa keskustellaan. Ja koko aikuisikäni politiikkaa seurannana, niin tuntuu, että hyvin usein ne ihmiset, jotka lopulta pääsevät sinne vallan kahvaan, niin se muuttaa ihmisen jollain tavalla telhuiksi. Että esimerkiksi katsoin tämän Teemu Selänne, sen jälkeen oli A-studiossa, en ollut pitkään seurannut mitään A-studiota tai muuta, ja hetkeksi halusin katsoa, että mitä siellä näillä silmillä ja tällä kokemuksella nyt, kun on hetkeksi päässyt kurkistaa tähän politiikkaan,
mitä siellä oikein puhutaan ja millä tavalla. Ja siellä oli sitten meidän ministeri, ruuasta vastaava ministeri, ja oli varmaan vihreiden kansanedustaja, en muista hänen nimeään. Mutta se oli häkellyttävää seurattavaa se keskustelu, koska siinä oli ihan selkeästi, että ei täällä kukaan määrää mitään. Eli sinä saat syödä lihaa ihan niin paljon kuin haluat. Ihan lähetettiin Teemulle viesti kotiin, että Teemu, sinä saat syödä lihaa ihan niin paljon kuin haluat. Ja siinä odotin, mä olen itse pitkään vihreätäkin äänestänyt ja niin kuin ehdottomasti olen niin kuin teidän kannalla, mutta mun mielestä siinä meni aivan jauhut suuhun teilläkin, että ei sanottu ihan suoraan, että mitä pitää tehdä. Että yksinkertaisesti paljon selkeämpää toimintamallia ja rohkeasti uskaltaa sanoa, että meidän on pakko eläinperäisestä tuotannosta syntyy jonkun laskun mukaan 50% hiilidioksidipäästöistä, jos lasketaan metaanit ja muun nämä vielä vahvimmat kaasut. Että tämä ei ole mikään leikin juttu, että ehdottomasti eläinten oikeudet yhtä lailla. Että nämä, niin kuin, siinä on niin kuin valtava juttu tämä eläinjuttu. Joo, kiitos. Kyllä on näin se on, että nytkin ja pitkään on ohjailtu valtion toimesta, mutta tässä on ehkä hieno ero, että onko kyse niin kuin kieltämistä tai määräämisestä vai sitten ohjailusta. Eli se, että kielletäänkö jonkun vaikka lihankulutus vai ohjataanko siitä poispäin, niin siinä on mielestäni iso ero. Ja mun mielestä se nimenomaan meidän pitääkin katsoa tätä ratkaisua niin kuin pitkällä aikavälillä. Eli se, että me aloitetaan niin kuin lapsesta asti, peruskoulusta asti, niin kuin kertomaan ja kouluttamaan ja opettamaan siihen niin kestävämpään elämäntyyliin. Että kyllä mä itse muistan nyt jälkikäteen ihmettelen sitä, että miten meillä on ollut vaikka peruskoulussa paljon mainoksia pitkin seinää, että ei siinä niin ole mitään järkeä nyt näin jälkikäteen kun näyttelee, mutta näin se on ollut ja maailma muuttuu ja uskon, että se muutos tulee kyllä kovaa vauhtia, mutta olen sitä mieltä, että kyllä valtion pitää niin ruoassa kuin monissa muussakin asioissa niin rohkaista ja ohjata niin parempaan suuntaan. Teemu on ollut paljon kasvattu. Yleisöstä ei huudella kesken paneelit. Lopussa voi sitten kysyä. Elina, joo, tässä on tosiaan ero, että kielletäänkö vai ohjataanko, kannustetaanko johonkin. Se on tosi selkeä ero. Että ihmisellä on itsemääräämisoikeus, mitä hän syö. Hän saa vaihtaa sen itse, mutta valtio voi kannustaa ja ohjata siihen, että ruvettaisiin kuluttaa enemmän kasvisperäisiä tuotteita ja vähemmän eläinperäisiä tuotteita. Ja sitten maataloustuet ja arvonlisävero on semmoinen keino vaikuttaa elintarvikkeiden hintoihin. Ja elintarvikkeiden hinnathan toki vaikuttaa siihen, mitä ihmiset syö, mitä ne kuluttaa. Että maataloustukia pitäisi ohjata sinne kasvisperäisten tuotteiden tukemiseen enemmän ja vähemmän eläinperäisten tuotteiden tukemiseen. Että pitäisi vähän kehittää sitä maataloustukia. Ja kasvisperäisten tuotteiden arvonlisäveroa pitäisi alentaa. Ja tässähän on ilmastosyyt, eläinten oikeussyyt ja myös sitten ihmisten terveys. Et se on valtiolle taloudellisesti, inhimillisesti kaikilta kannalta järkevää kannustaa siihen kasvisperäiseen ruokailuun. Koska terveydenhoidon kuluthan nousee, tulee enemmän työkyvyttömiä, kaikkia tämmöisiä terveysvaikutuksia. Koska kasvisperäinen ruoka on terveellisempää ihmisellekin. Tässä on monta syytä, miksi pitää kannustaa siihen kasvisperäiseen ruoan suosimiseen. Kiitos sitten. Musta en ole vähän aivan liberaalinen valtio, Yhdysvallat, jota myöskin kansallissankarimme Teemu Selänne arvostaa todella paljon, ja siellä osa elämästään asuu, on voimakkaasti ohjannut itse asiassa ruoatuotantoa omassa maassa Yhdysvalloissa. En oikeastaan tiedä maata, mukaan lukien, ehkä joltain osin voidaan sanoa kommunistisin valtio Kiina, niin ohjaa hyvin voimakkaasti itse asiassa ruoantuotantoa ja kulutusta omassa maassaan ja niillä alueilla, joita hallitsee. Näin ollen, niin on itsensä selvää, että se on pakko ohjata. Sanoisin, että jos me tajuamme ohjata ruoan kulutusta ja tuotantoa hyvin ajoissa ja nyt, ja erityisesti seuraavalla hallituskaudella vihreitä siirtymää ajatellen, niin itse asiassa siinä on suomalaisille yrityksille ansaintamalli. Meillä on Solar Foods-yhtiö, joka Vantaalla pystyttää juuri upeata tehdasta. Se pystyy sähköllä ja hiilidioksidilla tuottamaan proteiinia.
Ja tämä proteiini itse asiassa toimii alkujaan eläinrehuksi, urheilijoille proteiiniksi ja niin edelleen korvikkeeksi. Ja tämä on miljardibisnes. Meidän uusi Supercell voi olla Solar Foods. Ja kun me ohjaamme tukia kasviproteiinituotantoon, niin se on se tie ulospäin suomalaisille, koska ne on ne innovaatiot, joihin meidän täytyy panostaa ja varmistaa sillä, että se siirtymä on ekologinen, se on kestävä, se on inhimillinen ja niin edelleen. Mä luulen, että suomalaisilla on rako tässä, joka pitää ehdottomasti käyttää. Kiitos. Lyhyt kommentti Matti Saarinen. Kiitos. Semmoisen olisin vielä halunnut sanoa, että tosiaan kannatan kyllä lihaveroakin, että kyllä me voidaan ottaa semmoisetkin keinot käyttöön tähän kulutuksen ohjaamiseen. Mutta tosiaan mielellään aloitetaan sieltä ihan valistuksesta ja siitä, mitä kouluissa tarjotaan. Totutetaan lapset hyvän kasviperäiseen ruokaan. Ja se kommenttipuheenvuoro siihen, niin jos vihreistä joku on sanonut vähän huonosti jossain keskusteluohjelmassa, niin kyllä niitä löytyy kaikista puolueista tuommoisia. Se ei ole vihreiden linja, että kyllä me ollaan ehdottomasti ajamassa kasviperäistä ruoantuotantoa. Se on meidän puolueohjelmassa. Yes. Kiitos. No niin, otetaan vielä kertauksen vuoksi ne loput käyttöön. Eli pitäisikö eläinperäisen ruoankulutusta siis vähentää Suomessa, kyllä vai ei? Okei, niin kaikki on sitä mieltä, että pitää vähentää. Perusteluakin tuli jo tuossa äsken. Mennään eteenpäin, mennään tähän tukipolitiikkaan vähän syvemmälle. Maa- ja metsätalousministeriön mukaan kansallisista maataloustuista noin 50%, eli on noista 50 miljoonaa euroa, menee pelkästään pohjoiseen maidontuotannon tukeen. Samanaikaisesti luonnonvarakeskuksen mukaan eläinperäisten tuotteiden kulutuksen trendi on laskeva. Niin miten uudistaisitte tätä maataloustukien allokointia? Joo, kyllä me voimme muuttaa itse asiassa toimintaa hyvinkin radikaalisti. Kasviproteiini on yksi erinomainen lähde, jota voi Suomessa tukea voimakkaasti. Se tukee myös ajatusta peltoalan tehokkaammasta käytöstä. Ja se on niin kuin energiaystävällisempää hyvin voimakkaasti. Toinen asia, joka tähän liittyy, on niin kuin kokonaisvaltainen peltojen ennallistamistuki, jonka tehtävänä on sit toimia tämmöisenä hiilidioksidisitojana. Ja itse asiassa kasvituotannon näkökulmasta, niin pellot, jos rauhoittaa hetkeksi, niin ne tuottaa parempaa satoa. Eli kyllä me voidaan voimakkaasti niin kuin tukea maatalousyrittäjiä edelleen ilman, että me tuhoamme ilmastoa ja ympäristöä. Ja se on se suunta, joka on otettava seuraavalla hallituskaudella. Kiitos sitten, Elina Nykyinen. Joo, uudistaisin maataloustukia tosiaan insremiksi tarkoitettujen kasvisten tuotantoa suosivaan suuntaan ja tukisin maataloustuilla nykyistä enemmän kasvisperäistä ruoantuotantoa vähentäisin eläinperäisen ruoantuotannon tukemista, siis vähentäisin ihan tuotannon kananmunien ja maidon tuotannon tukia. Samaan aikaan kun eläinperäisten tuotteiden ja maidon kulutus on vähentynyt, niin samaan aikaan on maidon tuotannon kansallinen tuki noussut joka vuosi. Se ei ole oikein. Ja ihmiset on siirtynyt esimerkiksi sauramaidon käyttämiseen, mikä on tosi hyvä. Maataloustuet on tosi tärkeitä maataloudelle. Suomessa tulee tulevaisuudessa viljellä nykyistä enemmän ihmisravinnoksi tarkoitettuja kasviksia, pitää tukea sitä siis. Ja se, kun niitä tuotetaan enemmän ja arvonlisäveroa lasketaan ja myös näitä maataloustukia kehitetään, niin kasvisten kulutustoivon mukaan kasvaa ja vähenee tarve rahoita kasviksia pitkien matkojen päästä Suomeen. Sekin on sellainen tärkeä asia, mitä pitää huomioida. Kiitos. Sitten Saarnia sen näkee. Kiitos. Joo, kansallisista maataloustuista niin todellakin poistaisin eläintuotannolta ne tuet ja me tarvittaisiin myös valtiolta investointeja kasviproteiinin tuotantolaitoksiin, esimerkiksi hernejakeen valmistamiseen Suomessa. Kansalliset tuet on aika pieni osa maataloustuesta, että suurin osahan siitä tulee EU-kautta ja se on sitten pidempi prosessi. Alkaa muuttamaan sitä CAP-politiikkaa, mutta ilman muuta, nyt on
seuraava tukikausi alkamassa yhteydessä maatalouspolitiikassa Euroopasta, mutta se päättyy 27 vuonna ja sitten seuraava tukikausi niin pitää ehdottomasti kyllä avata kokonaan se maataloustuen rakenne. Tällä hetkellähän se on pääasiassa pinta-ala sidonnainen se maataloustuki ja silloin se suosii niitä paljon pinta-alaa kuluttavia muotoja, mikä on todella hölmöä. Meillä on samaan aikaan myös luonnon monimuotoisuuskriisi ja on niin kuin tärkeää saada vähennettyä sitä maankäyttöä, niin ehdottomasti ruoka on tuotettava vähemmällä maankäytöllä ja tukia on annettava siihen suuntaan. Kaikki mitä täällä sanotaan on ihan viisasta asioita, jotka on tosin ollut jo vuosikausia julkisessa tietoisuudessa, että mitä näillä asioilla voidaan tehdä ja hiiliviljelyä näin. Sitten jotenkin tuntuu, että pyöritään, mekin täällä nyökytellään kovasti ja ollaanko me saatu lopulta näitä asioita niin kuin todella radikaalisti eteenpäin. Et sen vuoksi tässä vähän niin kuin, nämä asiat on ollut tiedossa jo pitkään. Eli tukia pitäisi tietenkin siirtää sinne kasvipuolelle ja samaa mieltä on, että eläinperäisestä tuotannosta ehkä sitä ei voida heti ajaa alas, mutta että tavallaan lähdetään sitä rakentamaan uudenlaiseen, mutta jollain tavalla minusta tässä tämä ei nyt mene suoraan niihin tukiin, mutta kuitenkin liittyy, eli että millä tavalla me saadaan meidän päättäjät lopultakin sitten toteuttamaan niitä asioita, mitä he ja me nyt täällä niin kuin puhutaan esimerkiksi. Tämä on minusta iso kysymys ja sitä kautta myös, että miten me saadaan ne meidän kansalaiset himoitsemaan sitä lihaa vähän vähemmän. Eli nämä on musta hirveän niin kuin syvällisiä kysymyksiä, joista musta tuntuu, että politiikassa puhutaan aivan liian vähän. Että miten kun se poliitikko sinne valitaan, niin miten se pystyy toteuttamaan niitä omia visioita ja miten hän saa muiden ihmisten kanssa tehtyä niitä päätöksiä. Että näin on vaan näitä tämmöisiä asioita, että heitellään, että ne on tiedossa niin kuin jo vuosikausia. Mutta että miten me saadaan tehtyä näitä päätöksiä, on musta siinä isompi kysymys lopulta. Kiitos teille. Joo, kiitos. Tässä pakko sanoa nyt vielä, että kaikki muut puheenvuorot puhun tässä itseäni edustavan ehdokkaana ja puolueen linja voi olla monissakin asioissa eri, mutta nuorten linjat on hyvin, hyvin pitkälti näitä, mitä tässä itse sanon. Olen tuossa samaa mieltä, mitä sanottiin siinä, että tällä hetkellä tukipolitiikka on vähän vain ongelmallista sen takia, että se vähän rohkaisee tietyissä tilanteissa väärin asioihin ja sen pitäisi olla tunnistaa paljon monipuolisempi. Monipuolisemmat viljelymuodot ja eri tavat tavallaan tuottaa sitä ruokaa ja se, että päästä siellä on sitten näennäisviljelystä ja näin poispäin. Maataloustuethan on olemassa sen takia, että meillä olisi ruokaa, koska me ei ilmeisesti olla valmiita maksamaan ruoasta niin paljon, että me voitaisiin sitä tuottaa niin tavallaan täysin markkinaehtoisesti. Eli se on sen takia ne on olemassa ja Suomessa varsinkin on haastavat olosuhteet, niin sen takia näin, että meidän pitää ehdottomasti pitää kiinni siitä, että meillä on maataloustuet, jotka mahdollistaa sen omavaraisuuden ja sen, että meillä on kotimaassa ruokaa, vaikka kaikki tuontikanavat pistettäisiinkin poikki. Ja se on myös tärkeää huomioida, niin kuin tässä sanottiin, että EU-stahan se suurin osa tulee. Eli se, että tätä ei voida korjata sillä, että me Suomessa Suomen sisäiset markkinat pistetään sekaisin sillä, että meillä ei enää kannattavaa tuottaa ruokaa. Sillä pinnalla sitten, että voidaan sanoa, että meillä ei enää tuoteta liharuokaa esimerkiksi niin paljon, ja sitten sen sijaan tuodaan se ulkomailta vielä suuremmista jalostamoista, missä eläimiä kohdellaan vielä huonommin. Eli tämä ehdottomasti meidän on tässä niin suunnannäyttäjä siinä mielessä, että me hoidetaan oma tontti kuntoon, mutta myös vaikutetaan vahvasti sinne EU-suuntaan niin, että meillä on yhdenvertainen asema Suomen maataloustuottajilla ja EU:ssa muuallakin. Se on ihan selvää, että niin kuin siinä joku tarttuu, että meillä ei tarvitse täällä kaikkia ananaksista avokadon tuottaa, mutta se, että meillä pitää olla niin, ne perustoilta elintarvikkeet täällä myös mahdollista tuottaa. Ja sitähän yrittäjät haluaa, maatalousyrittäjätkin, että he pärjäävät sillä heidän tekemällä työllään. Ja tällä hetkellä se ei ole pääosin edes mahdollista, koska se on niin vääristynyt se tukipolitiikka. Kiitos. Haluatko ottaa täydennään vaan tuo ihan himo kuulosti jotenkin ihan syntiseltä, jota se ehkä osaltaan onkin. Tämä maatalouspolitiikalla pitää tukea ilmaston, ympäristön ja terveyden kannalta hyödyllistä ja parempaa ruokaa ja sen tuottamista, joka on kasviperäistä. Osa
osaltaan maatalouden kriisi on seuraus nimenomaan siitä, että rehuhinta on noussut ja suurimmat vaikeudet nimenomaan kohtaa niin lihaa ja maitotiloja. Viimeisenä ehkä lisäyksenä jotenkin toivoisin, että siinä maatalouspolitiikassa voitaisiin myös ottaa huomioon paremmin se, että meillä on kuitenkin pitkä maa on. Meillä kasvuolosuhteet on hirveän erilaiset täällä Uudellamaalla verrattuna sitten Lappiin. Niin mä näen jossain määrin sen järkevänä, että Uudellamaalla etelässä viljellään tuotetaan sellaista, mikä täällä on niin optimaalista ja pohjoisessa sitä, mitä siellä niin kuin pystytään tuottamaan. Tällä hetkellä se ihan näin menee, mutta jotenkin toivoisin, että myös ne kasvuolosuhteet huomioitaisiin paremmin. Mä itse asiassa olen hyvin läheisissä väleissä Söden viidenneksi suurimman vihannestuottajan kanssa tuolta Satakunnasta. Ja hän kertoo mulle, että itse asiassa maatalous on Suomessa kannattavaa. Ongelma on kaupan ala. Eli hinnat ovat korkeita osittain siksi, että kaupan ala itse asiassa kykenee ostamaan hyvin halvalla, hyvin pitkälle vuosiksi eteenpäin. Mutta kaupan ala, koska meillä on vain muutama ketju, niin se repii sieltä sekä sen maatalousyrittäjän selkänahasta että loppukuluttajan selkänahasta. Ja se, että kaupan ala pystyy edelleen niin voimakkaasti kilpailuttamaan hintoja mahdollisimman alas, mutta kuitenkin tämmöisenä niin kuin virallisena tai tämmöisen niin kuin laillisena kartellina pystyy kuitenkin ohjaamaan sitä hintakehitystä, kun vaan muutama liike kokonaisuus, niin hintakehitystä niin, että se on kuluttajan loppukuluttajalle kallista, on se ongelma. Me tarvitaan kaupan alalle paljon enemmän kilpailua, joka tuottaisi sen, että niistä suomalaisista eineksistä kilpailtaisiin voimakkaammin, jolloin myöskin kuluttaja saa halvemmalla. Ja tätä monopolia rikkomalla itse asiassa voitaisiin saada sitä tukipolitiikkaa suunnattua paljon järkevämmäksi kuin se on. Ja sitä ei ole uskallettu yrittää viime hallituskaudella, ja mun mielestä siihen täytyy rohkeasti tarttua seuraavalla hallituskaudella. Mutta nämä voimakkaasti, ja mä arvoisin näitä keskustan edustajaa, koska hän henkilökohtaisesti riittää progressiivit. Se pitää olla kuitenkin sellainen porukka, joka uskaltaa haastaa kaupan alaa ja myöskin ajatusta siitä, että miten näitä maataloustukia voidaan muokata. Kiitos. Mennään sitten puhumaan vähän kaloista. Uusi eläinten hyvinvointilaki ei koske kaloja. Kalojen lopettamisesta säädetään kalastuslaista ja kasvattamisesta vesilaista ja ympäristönsuojelulaista. Tutkimuksen perusteella tiedetään, että kalat on tietoisia ja tuntevia ja pystyy tuntemaan kipua, iloa, pelkoa ja herättää myös kiitollisuutta ja leikkisyyttä. Pitäisikö eläinten hyvinvointilain koskea myös kaloja ja pitäisikö tästä hiilidioksidivähennyksestä luopua? Esimerkiksi Euroopan elintarviketurvallisuusviranomainen on suositellut hiilidioksidivähennyksen välttämistä jo vuonna 2009. Saa nostaa lapun, saa myös perustella. Kiitos. Kalat on eläimiä, totta kai eläinten hyvinvointilaki pitää koskea myös kaloja. Hiilidioksiditaimitus koskee lähinnä viljeltyä kalaa. Joo, se on ongelmallista, mutta vielä isompi, etenkin yksilömäärässä mitattuna ongelma on pienten kalojen kalastuksessa, mistä kalat käytännössä tukehtuu ja puristuu kuoliaasti. Ei niitä lopeteta mitenkään. Se on iso ongelma kalojen kanssa. Muutenkin kaloihin valitettavasti suhtaudutaan ikään kuin ne ei olisi eläimiä vai jotain. Puhutaan kalan viljelystä, ikään kuin ne olisi kasveja, jota viljellään. Kyllä kalat ansaitsee myöskin paremmat olot ja ei kaloihin kohdistettu väkivaltaa oikein. Toivottavasti tänne kalastajia. Joo, hyvin samaa mieltä olen vihreiden edustajan kanssa, että kyllä eläimet ansaitsee hyvät olot myöskin. Ja tämä hiilidioksiditainnutus aiheuttaa hyvin paljon kärsimystä kaloille. Ja kalat on tuntevia ja kokevia yksilöitä ihan niin kuin muutkin eläinlajit. Ja kalat pitäisi lisätä sinne eläinten hyvinvointilakiin. Ja myös eläinten oikeudet perustuslakiin pitäisi lisätä. Siitä on menossa kansalaisaloitekin, että allekirjoittakaa se ihmeessä. Ja kalojen hiilidioksiditainnutus on esimerkiksi Norjassa kiellettyä ja miksei se myös Suomessa sitten onnistuisi tämä kielto. Se pitäisi kieltää koko Suomessa ja kaikkialla maailmassa. Se ei ole eläinten oikeuksien mukaista toimintaa. Niin tässä
ja todettu. Kiitos, Otto Meri. Olen vapaa-ajan kalastaja, mutta en hiilidioksiditainnuta omia saaliitani. Havaitsen tästä tietynlaisen polkuriippuvuuden itse asiassa, koska on siihen käsityksessä, että paljonhan meillä kalaa nimenomaan, mitä niin kuin ammattikalastajat kalastaa, menee muiden muassa tai muun muassa siis turkiseläinten ravinnoksi, jolloin itse asiassa se, että me turkistarhauksesta luovuttaisiin, niin myös parantaisi niin kuin kalojen oikeuksia tai asemaa. Sen sijaan pidän niin kuin vapaa-ajan kalastusta, tätä catch and release kalastusta, en ole ikinä ymmärtänyt, mutta heilläkin on varmasti hyvät syynsä siihen, mutta sitten taas tämmöistä vapaa-ajan kalastusta pidän ihan hyvänä keinona ja ihan kaikkien on ne sitten ikään kuin lainausmerkeissä näitä roskakaloja, joista itse asiassa päinvastoin ehkä pitäisi olla jalokaloina puhuu nimenomaan siitä osin, kun niitä tuolla myös kyetään hyödyntää. Ja siinä taas niin kuin ruokateollisuus on näyttänyt nähdäkseni esimerkkiä, että on pyrkinyt tuomaan markkinoille myös sitten vaikka särjestä valmistettuja tuotteita, jotka taas sitten auttaa muihin ilmaston ja Itämeren tilanteeseen, niin näen tässä polkuriippuvuuden, mutta esimerkiksi uusi turkistarhauksen kieltäminen niin helpottaisi myös kalojen tilanne. Kiitos. Seppinen ja Särken Saani, Lytko. Joo, pienenä tyttönä tykkäsin kalastaa, mutta en käyttänyt koskaan matoa. Elikkä en pystynyt siihen silloin, enkä pysty siihen edelleenkään. Elikkä on täysin samaa mieltä siitä, että tässäkin on yksi asia, joka tarvitsisi korjaukseen. Ja tämä hiilidioksiditainnutus oli, itse asiassa mä en ollut tätä tuntenut aikaisemmin ja luin siitä asioita ja sehän on aivan jäätty asia. Mä en ymmärtänyt, että sitä käytetään siis kaiken eläinperäisen talouseläin niin kuin tappo siis oli jotain aivan järjestettävää. Joo, käytetään muun muassa sikojen tai Matti Saarnalle yleensä kerran. Kiitos. Joo, tosiaan niin kuin Otto sanoi, niin 97% silakkasaalista, mitä Suomessakin pyydetään, niin menee eläinten rehuksi. Ja siinä on siis iso osa turkiseläinten rehuksi, että siinä on myös niin kuin yksi hyvä syy kieltää se turkistarhaus. Se myös haaskaa resursseja. Otto puhui niistä roskakaloista, niin sen takia mä nostin käden pystyyn. Mun mielestä kenenkään elämä ei ole roska, eikä silleen pitäisi puhua eläimistä. Joo, kyllä. En ole itsekään tähän aikaisemmin tutustunut ja tutustuin myös vähän puoleen papereihin tästä ja hiilidioksiditainnutuksesta, niin mun mielestä kyllä voidaan luopua. Se on myös ilmeisesti väistyvä tapa. Olen ymmärtänyt, että on myös nykyään käytössä muitakin keinoja, jotka on huomattavasti eettisempiä ja mun käsitys myös Suomen kalataloudesta on, että verrattain niin kestävää verrattuna niin moniin muihin maihin ja myös se, että kyllä meidän pitää niin kuin, tai mä väitän, että suomalaiset, niin jokaisella on hyvin niin kuin, jossain kohtaa elämää ollut tilanne, missä on mökillä tai jossain oltu kalastamassa ja se on semmoinen niin kuin, hyvin ehkä erilainen suhde siihen niin kuin, jos voi niin eläin ja ravintona käyttää, niin se on ehkä yksi siitä harvoja, mitä tosi moni näistä on joskus niin kuin, silleen ns. Omasta mökistä tai jossain mökillä ollut kalastamassa ja pyydystämässä, että uskon, että sitä ihmistä haluaa myös kuluttaa ja meidän pitää siihen rohkaista, että meillä on semmoista kestävällä tavalla hoidettua sitä ja ehdottomasti tässä on paljon kehitettävää ja on myös ymmärtänyt, että vaikka muihin niin kuin tavallaan eläintuotannon muotoihin, niin kalatalous on niin kuin Suomessa aika silleen tuore kuitenkin, että silleen kauhean pitkä historia on niin kuin silleen isommassa mittakaavassa, että enemmän silleen pienesti on kalastettu. Kiitos. Mennään sitten loppukysymykseen. Varoitan jo etukäteen, että tätä että saa nyt perustella, että tämä on kyllä ei. Suomen eläinoikeusjuristit ry on tehnyt kansalaisaloitteen, kuten äsken mainittiin, eläinten oikeudet perustuslakiin. Lakiehdotuksen päämääränä on, että eläimet otettaisiin huomioon tuntevina yksilöinä, joiden perusoikeuksia ja hyvinvoinnin vaatimuksia ihmisen on täysimääräisesti kunnioitettava. Pitäisikö eläintaikeudet kirjata perustuslakiin? Saanko keskustalta jommankumman määrin? Okei. Kaikki muut paitsi keskusta ja kokoomus on lisäämässä perustuslakiin. Katsokaa toisella Lappi-kysymyksellä. Pitäisikö eläinasioiden olla jatkossakin maa- ja metsätalousministeriössä, kyllä vai ei? Ok.
okei, no nyt lyhyesti jokainen saa sanoa, että vastasitte kyllä, niin mihin siirtäisitte ne sitten ja minkä tätä? Anteeksi, eli pitäisikö eläinsuojelu olla jatkossakin maa- ja metsätalousministeriössä ja kaikki sitten, että pitää olla, joo. Selvä. Palauttelu. Sitten vielä tästä eläinsuojelulaista. Eläinsuojelulain tarkoituksena on suojella eläimiä parhaalla mahdollisella tavalla, kärsimykseltä, kivulta ja tuskalta. Uusi eläinten hyvinvointilaki alkaa sanoilla, tämän lain tarkoituksena on edistää eläinten hyvinvointia ja suojella eläimiä parhaalla mahdollisella tavalla niiden hyvinvoinnille aiheutuvalta haitalta. Mediasta saamme jatkuvasti lukea eläinten kaltoinkohtelusta ja heittelyjätöstä. Onko eläintenpidon valvonta riittävää ja ovatko tuomiot eläinsuojelurikoksista tarpeeksi hankaria? Altaa, ole hyvä. Joo, kiitos. Olin itse asiassa säätämässä tuota lakia. Ja musta on kompromissi. Siinä kunnianhimon taso aika alhainen. Meidän yksi suurimpi ongelmia on ollut se, että eläinvalvontaa on miksi sitä pystytty edistämään, koska meillä ei ole tarpeeksi eläinlääkäreitä. Meillä ei ole tarpeeksi sellaisia ihmisiä, jotka pystyvät sitä valvontaa tekemään tehokkaasti. No mielellään oltaisiin resurssoitu sitä enemmän. Me tehtiin siitä, muistaakseni Iina Malmin kanssa kirjallinen kysymys tuosta vähän aikaa sitten tuli sekä koirien kohdalla tämmöistä sähköpantakidutusta, ja sitten oli hevostenkin kohdalla tämmöistä vastaavaa talleessa tapahtuvaa, ja silloin me muistaakseni laitettiin tiedote ulos, me tarvitaan. Me huomattiin hyvin nopeasti, kyse on siitä, että ei ole semmoista ihmisresursseja, joita pystyy tekemään. Eli me haluttaisiin tehdä kansalaiset haluaa sen, me oltaisiin valmiita laittaa siihen rahaa. Ja näin näkisin, että itse asiassa niin osaratkaisu voisi olla se, että me lisättäisiin niitä opetuspaikkoja, toimintopaikkoja, koulutuspaikkoja, tämän tyyppiseen toimintaan, joka sitten hyvin nopeasti skaalattaisiin ylöspäin, että voidaan tätä valvontaa. Sitten toinen järkevä tapa on itse asiassa erityisesti kissojen suhteen, vaan voimakkaasti ollut myöskin, ja olen yrittänyt kovasti saada kissat siihen eläinhyvinvointilakiin niin vielä näkyvämmin, niin niiden kohdalla esimerkiksi niin suuremmat sakkorangaistukset laiminlyönneistä. Yleensä raha on hyvä motivaattori, ja nyt musta tuntuu, että eläinrikoksista niin pääsee vielä helposti pälkähästä, ja meillä on niin kuin aika iso myöskin niin kuin ehkä aatearvomaailmaa tai jopa sukupolvia ylittävä tämmöinen ero siitä, mikä on niin kuin eläintä kunnioittavaa toimintaa ja mikä ei ole, ja se on myöskin maantieteellisesti hyvin erilainen, ja mun mielestä kolmanneksi voisin ehdottaa valistusta näistä kysymyksistä, nimenomaan eläinoikeuksista. Kiitos. Sitten saatiin asia kesättyä. Kiitos. Kysymys oli, että onko valvontaa riittävästi. Ei todellakaan ole riittävästi. Siitä on nyt valitettavasti surullisia esimerkkejä, miten on eläimet. Siis näitä on tullut lähes joka vuosi näitä tapauksia ilmi, missä on eläimet nähtyneet hengiltä, kun eläintenpitäjä on jostain syystä lakannut hoitamasta eläimiä. Siinä on ihan selkeä epäkohta ja mun mielestä siinä on niin kuin siinä kohti menty väärin, että yksi ihminen saa olla vastuussa niin monesta eläimestä, että eläinten henki ja hoito on kiinni yhden ihmisen jaksamisesta ja se ei pitäisi olla sallittua semmoinen. Mitä tulee rangaistuksiin, rangaistukset on todella lieviä, mutta vielä isompi ongelma on se, että niitä rangaistuksia ei tule, kun ei ole valvontaa. Aivan liian vähän valvotaan eläinten pidon olosuhteita ja siihen tarvitaan kyllä resursseja nyt, mutta vielä parempi ratkaisu on se, että vähennetään sitä valvottavaa toimintaa, niin silloin ne resurssit riittää paremmin, kun ei ole 80 miljoonaa tuotantoeläintä, mitä pitää valvoa. Seppinen ja selkeä Kyrja valvoa. Tämä on minusta hirveän kiinnostava kysymys, että pitääkö eläinten olla täällä maa- ja metsätalousministeriön alla. Mä jotenkin häkeilen vähän sitten kysymyksen niin kuin muutkin. Se on sitten aika radikaalia ajatella, mutta tavallaan eläimet voisivat aivan hyvin asiat, jotka liittyy toislajisuuteen esimerkiksi. Tässähän me puhutaan eläimistä, kun ne metsi olisi eläimiä. Eli sehän on myös iso keskustelun aihe itsessään, mutta että ja tavallaan jos eläimet on siellä maa- ja metsätalousministeriössä, niin silloinhan eläimet on edelleen sitä viljaa, sitä viljeltävää, sitä kohdetta, sitä objektia.
Eli tota, musta olisi erittäin, erittäin tärkeä yhteiskunnan keskustelun aihe, että tota, miten, mihin on, missä oikeastaan, minkä ministeriön alla eläimistä oikeastaan puhutaan. Et sehän voisi hyvin olla oikeusministeriön alla, että kun käsitellään kuitenkin elämästä ja niin kun loppupelissä mä näen, että meidän irtautuminen eläimistä tai tästä niin kun näistä toislaisuudesta on osittain johtanut siihen, että mulla on itse kohta niin kun tuhoamassa itse itsemme. Tämä on sellainen iso filosofinen kysymys mun mielestä tämä kysymys. Että siinä on hirveän kiinnostava kysymys, kiitos siitä. Sitten tähän tota, että onko pääseekö ihan helpolla, niin varmasti pääsee, mutta se on hyvin tyypillinen asia meidän yhteiskunnassa. Kaikki mikä liittyy väkivaltaan, esimerkiksi jos puhutaan lapsiin kohdistuvasta väkivallasta, seksuaalista hyväksikäytöstä, se on samanlaista kuin tämä eläimiin kohdistuva väkivalta, se halutaan peittää näkyviltä, jotta sitä ei mukaan olisi olemassa. Ja silti sillä on valtavan pitkät varjot ihan joka suuntaan. Että tämä on myös sellainen asia, mitä meidän pitäisi pystyä käsittelemään meidän yhteiskunnassa paljon enemmän. Mutta tämä selvä vielä helpolla. Kiitos. Sitten Elina Mäkyri asiakkeella. Joo, hyvin samoilla linjoilla kuin edelliset puhujat, että valvontaa ei ole kyllä riittävästi ja pitäisi kouluttaa niitä henkilöitä, jotka pystyy valvomaan ja tuotantoeläinten määrää vähentää, että olisi niitä valvottavia vähemmän. Ja näistä eläinsuojelurikoksista pitäisi antaa kovemmat rangaistukset ja näin tosiaan on, niin kuin sanoitte, että se kaikenlainen väkivalta, niin täällä suomalaisessa yhteiskunnassa annetaan niistä vähän liian lieviä rangaistuksia. Ja tota, sitten myös eläinsuojeluasiamiehen ja eläinpoliisin viroista pitäisi tehdä lakisääteisiä ja muutenkin kehittää tätä eläinsuojelulakia. Ja tuossa puhuttiin, että eläinsuojeluasiavaltuutettukin voisi olla hyvä se virka ja toimisto perustaa Suomeen, koska eläimet ei tosiaan pysty itseänsä puolustamaan. Joo, kyllä tässä itse kanssa kiinnitin siihen, että valvontaa tulisi lisätä ja siihen saa lisää resursseja ja koulutusta ja näin poispäin. Suhtaudun skeptisesti aina vähän siihen, että lisätään rangaistuksia asiassa kuin asiassa. Meillä on monia poliittisia teemoja, missä taas sitten todetaan, että rangaistusten lisääminen on niin kuin viimeinen järkevä vaihtoehto. Eli siellä varmasti löytyy myös kasvatuksen kautta paljon korjattavaa ihan sieltä peruskoulusta asti ja siinä, että pureuduttaisiin juurisyihin, että miksi ihmeessä edes päädytään tilanteeseen, jossa joudutaan rankaisemaan näistä asioista. Mutta tiedän sen, että se on sellaista pitkäjänteistä työtä ja varmasti tässä myös rangaistuksenkin politiikkakin muuttaminen olisi niin kuin ihan ajankohtaista. Olen itse nähnyt silleen läheltä, en ole ikinä eläinaktivisti ollut erityisemmin, mutta esimerkiksi äitini on pelasti tai adoptoi, miten se nyt sanookaan, niin tuota, erään koira, jota possuksi kutsuttiin ja tuota, silloin kun hän meille tuli silloin tuota, 15 vuotta sitten suunnilleen, niin sillä oli semmoinen ehkä nyrkin verran nappeja, kiviä ja muita vatsalaukussa, kun ei ollut muuta ruokaa saanut, niin kyllähän se aika surullista oli ja sitten siihen samaan vielä päälle niin oli tällaista rotua, joka oli tuota, jalostettu sellaisen kuntoon, että ei pystynyt tuota, 5 vuotta noin lähti elämästä pois, kun ei pystynyt hengittämään kunnolla, niin kyllä tässä aika paljon korjattavaa on valtakunnallisesti. Kiitos. Antaa lyhyt kommentti ja jälkeen Ottomi. Kiitos. Ottomi Reuna. Täytyy tässä sanoa, että on yllättäen ehkä eri mieltä vihreiden ja vasemmiston kanssa siitä, että en kannata rangaistusten kiristämistä tässäkään asiassa. Olen ammatiltani rikosasianajaja ja oikeustieteen tohtori koulutukseltani. En näe, että, ja on jonkin verran hoitanut se eläinsuojelun rikosjuttuja myös, niiden taustalla on usein se, että sen ihmisen oma elämänhallinta taidot on menneet tai elämä itsessään sellainen, joka on johtanut sit siihen, että hänen kykynsä huolehtia niistä eläimistä tai eläimestä on heikentynyt. En myöskään ole ihan varma, että onko valvontaresurssien niin kuin merkittävä lisääminen, auttaako se jotain ne laiminlyönnit, mitä julkisuudessa on ollut, päinvastoin puhuu sen puolesta, että meillä on toimiva valvontajärjestelmä. Tietenkin se ei ole niin tiheä
ymmärretään, jos lakkaat huolehtimasta eläimestä, niin se eläin menee tosi huonoon kuntoon tosi nopeasti. Ei meillä ole semmoista valvontaresurssia, että me pystyttäisiin niin kuin jatkuvasti valvomaan jokaista, että se, että pitäisi tiheämmin näin, niin se ei sekään ole ratkaisu. Ainoa kestävä ratkaisu on totta kai se, että meillä on vähemmän niitä tuotantoeläimiä, jotka voivat joutua siihen luonnon asemaan ja tilanteeseen sen takia, että niistä vastuussa oleva ihminen ei sitä hoida. En usko, että tässä tosiaan ratkaisu on se, että rangaistuksia kiristetään. Se on hirveän huono lääke käytännössä yhtään mihinkään. Kiitos. Elina Nykyinen ja Matti Saari, ihan lyhyet kommentit. Joo, toki se rangaistusten koventaminen ei ole mikään ensisijainen ratkaisu eikä ainoa ratkaisu. Se ei vähennä sitä eläimiin kohdistuvia kaltoinen kohtelutapauksia välttämättä, vaan myöskin tämä koulutus ja moniammatillinen tukeminen, että se ihmisen elämänhallinta pysyy kurissa. Me voidaan tehdä molemmat. Molemmat on tarpeellisia tämä ennaltaehkäisy ja sitten myös rangaistusten miettiminen. Useinhan näistä eläinsuojelutapauksissa, rikostapauksissa, ne rangaistuksena on eläintenpitokieltoa ja ne on todella lyhyitä ne eläintenpitokiellot. Mun mielestä tapaus, missä eläintuottaja näännyttää pitkään jatkuvalla laiminlyönnillä eläimet hengiltä, niin kyllä pitäisi olla automaattisesti elinikäinen eläintenpitokielto semmoisesta toiminnasta. Ja käsittämätöntä, että voi sanoa, että valvonta on riittävä. Pari viikkoa sitten viimeksi oli lehdessä tämmöinen tapaus, missä oli Pedersenestä muistaakseni 250 nautaa nääntynyt hengiltä pitkään jatkuvien laiminlyöntien takia. Miten voi olla mukamas riittävä valvonta, jos tällaista tapahtuu? Ei, se on hyvin pitkään jatkunutta toimintaa. Siellä oli muun muassa navetasta eriasteisesti hajonneita eläimiä ja muuta. Että se ei ole kyllä mikään ihan nopea tapaus. Kiitos. Se oli meidän viimeinen virallinen kysymys. Olisiko yleisöstä vielä jotakin kysymyksiä? Olenka. Joo. Mä voisin kysyä tuosta, että kun kaikki vastasitte siihen, eläinasiat pitäisi pitää maa- ja metsätalousministeriössä, niin olin vähän hämmentynyt siitä, että eikö kukaan näe tällaista ristiriitaa siinä, että siinä on vähän kuin pukki kaalimaanvartijana, eli siellä toisaalta ajetaan niiden, niin kuin, tai että heidän pitää suojella sekä, tai pitäisi ottaa huoleen, niin kuin, pitäisi huomioida sekä nämä eläinten hyvinvointi, mutta sitten myös ajaa näiden tuottajien niin kuin, asioita. Kiitos. Mä vastasin tosiaan kyllä ja mä ajattelin sitä, että se eläintuotanto pitää ylipäänsä lopettaa, että me pystyttäisiin parantamaan Suomen huoltovarmuutta ja omavaraisuutta panostamalla tähän kasviperäiseen ruoantuotantoon. Se oli vaikea kysymys, että pitäisikö eläinasiat tai eläintuotannon asiat säilyttää maa- ja metsätalousministeriöllä. Mä ehkä itse ajattelisin sitä sillä tavalla, että maa- ja metsätalousministeriötä ei enää ikinä saa päästää keskusta ja kokoomuksen käsille. Se olisi niin kuin se ratkaisu, millä tähän pystytään nyt eläinten asiaa hyvin parantamaan. Et kyllä ne niin kuin, tämä nykyinen eläintuotannon asiat, niin niitä, se on mun mielestä ihan hyvä, että yhdessä ministeriössä käsitellään asioita, mutta tosiaan se ministeriön ohjaus ja muutenkin yhteiskunnan ilmapiiri pitäisi saada ihan uudelle vuosituhannelle tai tälle vuosituhannelle. Mä taisin jo tästä asiasta jo sanoa, että mä vähän häkeilyn tästä. Mä mietin, mihin mä oikeastaan vastasin, mutta mun mielestä tämä on nimenomaan erittäin kannatettava ajatus, että tätä ruvetaan oikeasti miettäisiin, mihin toislaisten olentojen asiat kuuluvat. Aika usein, jos poliittista tahtoa ei ole, niin ratkaisuksi esitetään sitä, että jotain asioita vaihdellaan ministeriöiden välillä. Ja tässä on ehkä osaltaan mun mielestä vähän siitä kyse, että se, että nykyhallitus ei ole ollut riittävän kunnianhimoinen ja saanut niitä tärkeitä uudistuksia läpi, mitä tarvitaan, niin ei sitä voi sanoa, enkä laski sitä sen syyksi, että nyt eläinasiat ovat olleet maa- ja metsätalousministeriössä. Enkä näe ehkä tällaista ristiriitaa. Esimerkiksi oikeusministeriössä valmistellaan sekä rikokset tekijöitä koskevaa lainsäädäntöä, että rikoksen uhreja koskevaa lainsäädäntöä. Siellä on se osaaminen kriminaalipolitiikassa ja samalla tavalla näen, että
myös maa- ja metsätalousministeriössä ja se osaaminen. Meidän vaan täytyy saada sellainen hallitusohjelma, mikä sitten velvoittaa ne ministeriön virkamiehet tekee sellaista politiikkaa, kun täälläkin on nostettu esiin. Joo, hyvin niin kuin samalla linjalla siinä mielessä, että mä en niin kuin näe, että se mikä asia suuresti muuttuisi siinä, että me vaihdetaan niin kuin sitä tavallaan osoitetta, missä se saman hallitusohjelman alla työskentelevä tyyppi istuu. Et enemmänkin se, että me hoidetaan ne asiat niin kuin saman ministeriön alle, niin se on mun mielestä järkevää, eli se tiedonkulku on selkeätä ja sekin on mun mielestä vähän hassua, että sanotaan, että kokoomus tai keskusta ei saisi olla jossain tietyssä ministeriössä, kun olihan se on, ketä se ei ole tavallaan väliä, mistä puolueesta ministeri siellä on, kun se noudattaa sitä puolueen, tai siis hallitusohjelmaa, eli sitten pitää melkein sanoa, että ei halua, että keskusta ja kokoomus on ikinä enää hallituksessa, ja siitä tulee sitten hyvin vaikea tilanne, että sitten pitää valita, onko itse hallituksessa ikinä ollenkaan, vai onko meillä hallitusta ollenkaan tulevaisuudessa. Joo, lyhyesti vaan kyllä. Keskustalaiset on kuitenkin sanonut, että ympäristöministeriö pitää lakkauttaa. Oma näkemykseni kuitenkin on se, että miksi mä pitäisin ne Mömmälässä, johtuu siitä, että mä olen hyvin huomannut niin kuin hyvin pragmaattisesti ehkä käytännön näkökulmasta sen, että kun asioita pilkkoo kahteen suuntaan, niin se poliittinen vääntö ja kompromissihaku lähtee kaupankäynnistä, lehmänkaupoista. Ja tämä pahimmillaan voi aiheuttaa sen, ja me voidaan, ja mielellään keskustellaan animalia näissä nyt jatkossakin tästä. Tämä voi pahimmillaan aiheuttaa sen, että itse asiassa jotkut eläinoikeudelliset kysymykset ovat sitten kaupan, kun puhutaan tuottajien näkökulmasta, jolloin pahimmillaan niin voidaan tehdä itse asiassa eläimille enemmän hallaa, kun että ne olisi samassa talossa ja ne voiteltaisiin ne samassa talossa, jolloin siitä ei nouse tämmöistä identiteetti, poliittinen kysymys, niin kuin siitä voi hyvin helposti nousta, jos pahimmillaan poliittinen puolue X hoitaa eläinsuojelua ja sitten Y hoitaa tuottajien asiaa, jolloin tavallaan tämä vastakkainasettelu niin tuottaa jotakin identiteettipolitiikkaa, mutta se ei välttämättä paranna eläintoikeuksia. Ja mielellään siis keskustelen teidän kanssa, koska mä haluan olla avoimella mielellään nyt tässä liikenteessä, että jos te keksitte tavan, joka pragmaattisesti vie eläinoikeuksia eteenpäin sillä, että pilkotaan, niin kyllähän siitä kannattaa puhua, mutta oma kokemus nyt sanoo sen, että ne pitää jo. Tässä aika moni on sitä ajatellut, että kannattaa pitää siellä eläinsuojeluvaltuutetun virkavalle jäätävää. Ja tämä on niin kuin ylivalvoja ja näissä kysymyksissä. Ja se voisi olla sellainen hyvä lähtökohta näissä kysymyksissä. Joo, tässä tosiaan voisi tulla semmoinen vastakkainasuttelu, niin kuin sinä viimeksi sanoit, niin se on yksi asia. Ja sitten toinen on, että myös tuotantoeläinten oikeuksia pitää valvoa ja niiden hyvinvoinnista huolehtia. Ja kaiken kaikkiaan tuotantoeläinten määrää pitäisi vähentää. Ja tärkeintähän tässä on, että minkälainen hallitusohjelma on, minkälaisia lakeja, miten kunnianhimoista politiikkaa kaiken kaikkiaan tehdään. Ja mäkin olen, ja vasemmistoliitto on taatusti valmis tekemään yhteistyötä animalian kanssa ja kehittämään näitä asioita. Ja ylin varmoja voisi tosiaan olla se eläinsuojeluasiavaltuutettu. Kiitos. Oliko vielä jotain yleiskysymyksiä? Joo, täältä ehkä menisin vielä vähän tuohon eläintuotantopuoleen ja vähän niihin maataloustukiinkin kenties. Vaikka itse en kuolleita eläimiä syö ja en lihaa syö, niin kuitenkin, vaikka me tähdetään siihen, että tavallaan päästään kasvipohjaiseen ruokavalioon, niin menee kuitenkin vuosia ennen kuin me siellä ollaan. Ja meanwhile, Suomessa sapetaan 80 miljoonaa eläintä vuodessa. Suuri osa niistä tietysti siipikarjaa. Mutta mitä tavallaan voisi tehdä, että näiden vuosien aikana niin ensinnäkin se eläinten määrä vähenisi ja se, että miten me pystytään takaamaan, että siellä on niin kuin oikeasti sitä hyvää kohtelua, että tälläkin hetkellä kuitenkin aika kammottavia asioita paljastuu jatkuvasti. Viimeisimpänä oli toi Sikala Showroom joulukuussa ihan järkyttäviä asioita. Maksetaan valtavia tukia ja sitten vieläpä eläinten hyvinvointitukia ja sitten ne eläimet niin kuin kituu siellä. Niin mitä tälle voidaan tehdä siinä odottaessa sitä, että päästään sinne parempaan maailmaan? Saarnia, sitä alkaa. Kiitos. Mä oon puhunut paljon eläintuotannon läpinäkyvyyden parantamisesta ja siitä, että ihmisten pitäisi saada tietoa siitä, missä
jossa eläimiä tai sitä niin kuin eläintuotteita tuotetaan. Esimerkiksi teurastamoille pitäisi saada mun mielestä nettikamerat, mistä pystyy sitten katsomaan, että se on niin kuin jatkuvasti valvonnan alla ja niin kuin kaikkea tuotantoa sitä läpinäkyvyyttä lisää. Nyt on vallalla semmoinen, kun näistä asioista puhuu, niin MTK-laiset aina sanoo, että tulkaa katsomaan meidän tiloille, kyllä sinne saa tulla. Sitten kun yrittää mennä johonkin, niin ikinä ei lupaa saa mihinkään tilalle. Et se on niin kuin vaan semmoinen kluppi, että mukavassa homma on avointa, mutta se ei todellakin kaikkea muuta kuin avointa. Niin kuin sanoit, niin lihan kulutus ei tule heti loppumaan, mutta siihen pitää ohjata kyllä monilla eri keinoilla. Lihavero, sitten tämä ihan valistus, mitä koulussa tarjotaan lapsille, tehdään kasviruoka tutuksi ja tunnetuksi ihmisille. Se pitäisi olla myöskin hinnan puolesta se helpoin ja halutuin vaihtoehto, se mikä on niin kuin kuluttajalle ykkösvalinta. Murheellinen asia. No pitkään, yli 4 vuotta, johtanut työryhmää, joka haluaa Suomen yritysvastuulakia, koska se katsoo ekologiset kysymykset, eläinoikeuskysymykset ja ihmisoikeuskysymykset, jolloin nämä vapaamatkustajat, jotka rikkoo sääntöjä ja tuottaa sillä asioita, niin heidät pystyttäisiin kitkemään pois itse asiassa tällä politiikalla. Ja en nyt viitsi mainita, mitkä puolueet ovat tätä vastustaneet. Mun mielestä se logiikka heillä on ollut väärä. Ja yritysvastuulaista oli kirjaus tässä hallitusohjelmassa, ja mun mielestä on tämän hallitusohjelman yksi pahimpia pettymyksiä saamelaiskäräjälain lisäksi, missä oltiin epäonnistuttu. Yritysvastuulaki takaa sen, että suomalaiset yritykset itse asiassa hieman pärjää paremmin. Ja EU-tason yritysvastuulaki varmistaa sen, että ulkopuolelta tuleva lihatuotanto, kalatuotanto ja niin edelleen, niin se joudutaan läpivalaiseen, koska sille määritellään kovempi hinta, kovempi tuuli, jos se on tuotettu tavalla, joka ei ole tarpeeksi kestävä tai se pystytään estämään kokonaan. Ja näin ollen niin raha sitten tukee sitä, että kohdellaan eläimiä, ympäristöä ja ihmisoikeuksia paremmin. Ja tämä olisi se suunta, mihin maailma pitää mennä, jolloin ei synny semmoista tilkkutäkkimäistä lainsäädäntöä, vaan syntyy niin kuin rakenteellisia uudistuksia, joilla nyt pitäisi tähdätä paljon voimakkaammin. Sellaisella progressiivisella porukalla. Toivottavasti sinne päästään. Kiitos. Elina Nykyri. Joo, tämä on tosi surullinen ikävä asia, mitä on pitkään ollut meneillään nämä väärinkäytökset. Ja eläinten määrää, tuotantoeläinten määrää pitäisi kaiken kaikkiaan saada vähemmäksi. Siihen ei auta yksi lääkettä. Ei hetkessä päästä sinne kasvisruokaan, niin kuin sanoit, että tarvitaan montaa keinoa. Justiin verotus ja maataloustukien niiden kehittäminen olisi yksi keino. Sitten valvontaa pitää lisätä. Ja tämä eläinsuojeluvaltuutettu tarvitaan. Ja kaiken kaikkiaan pyrkiä kieltämään eläinten hyvinvoinnin paikallinen jalostustoiminta. Eläinten liikkuvista estävät rakenteet, niin kuin orsitushäkit ja karsinnavetot pitäisi kieltää ja myöskin kukkotipujen tappaminen pitäisi kieltää. Tällaisia pieniä uudistuksia siihen eläintuotantoon tehdä siitä niin kuin eettisempää. Ja just tämä hintoihin vaikuttaminen on myös yksi tärkeä keino ja koulutus, että lapsesta saakka lähdetään kannustamaan siihen kasvisruokailuun ja julkisten toimijoiden, niin kuin kuntien ja hyvinvointialueiden, pitäisi niin kuin suosia kasvisruokia. Sillä tavalla koulutaan lapsia ja nuoria myös syömään niitä kasvisruokia. Ja myös sairaaloissa, vanhainkodeissa, palvelutaloissa pitäisi tarjota sitä kasvisruokaa. Niin silläkin saadaan sitä eläinpitoista ruokaa vähemmäksi. Joo, kiitos. Olen sitä samaa mieltä, että siis ongelma on ongelman iso ja siihen niin läpinäkyvyyttä, mä niin liputan siitä, mitä tässä on aikaisin mainittu, että läpinäkyvyyttä tarvitaan. Ihmiset haluaa tehdä vastuullisia päätöksiä, mutta ihmisillä ei ole siihen niin resursseja. Nyt just oli uutista siitä, että monessa paikassa Suomessa myydään kalapuikkoja, jossa on epämääräinen se alkuperä ja sitten selvisi, että se on Venäjältä tuotu ja prosessoituu Koreassa tai Kiinassa ja sitten sitä myydään täällä niin ihan tyytyväisenä. Ihmiset ostaa, ajattelee tietenkin, että minä tässä ostan vain terveellistä
kalaruokaa ja tavallaan se, että ihmiset haluaa varmasti tehdä. Mä luotan siihen, että ihmiset tekee kyllä kestäviä päätöksiä, kun heille annetaan siihen resurssit ja annetaan sitä tietoa, eli sitä läpinäkyvyyttä tarvitaan. Mutta siinä sanon myös sen, että niin kuin aikaisemmin tässä puhunut, että mennään ihan ojasta allikkoon, jos me keskitytään vaan tässä Suomen sisäiseen pieneen puuhasteluun. Meitä on täällä todella vähän ja vaikka me lopetettaisiin ruoansyönti kokonaan, niin se ei vielä eläimiä maailmasta valitettavasti pelasta. Eli meidän pitää tehdä tätä niin kuin EU-tasolla ja sitten vaikuttaa siihen, että EU:n sisällä hoidetaan homma mahdollisimman hyvin kaikkialla ja sitten ulkopuolella ravinto, niin se, tai siis kaikki hoidetaan sitten sillä tavalla, että se on niin kannattavaa tehdä kestävästi sitä. Mä en niin usko, että meiltä löytyy Suomesta yhtäkään yrittäjää, joka haluaisi pitää eläimiä mahdollisimman huonoissa tiloissa, vaan se haluaa tehdä niin kuin, omalla elinkeinollaan voittoa. Ja tällä hetkellä se on semmoinen markkina, että siellä on todella vaikea tehdä voittoa, jos sä et tee vaan sitä minimiä, mikä niin tavallaan vaaditaan. Ja niin kauan kun se minimi on olematon, niin sit niin kauan sitä tullaan niin pitämään minimissä. Anita, on hyvä kysymys. Ja nyt näiden jo esille nostettujen keinoin lainsäädäntöönkin liittyvien näkökohtien lisäksi, niin kyllä mä katson, että ihan semmoinen niin kuin kansalaisvaikuttaminen esikuva, siinä missä Teemu Selänen puhuu Vaguehärästä, niin tarvitaan ikään kuin julkisuuden henkilöitä, jotka puhuu kasviperäisen ruokavalion puolesta. Mä en siis katso, että se on totta kai ainut ratkaisu. Me tarvitaan lainsäädännöllisiä muutoksia, mutta tässä asiassa esimerkiksi vaikka vegaanihaaste on erinomainen tapa ja itse aikoina oman maailmankeskityksen aika paljon muuttukin kuin elokuussa viime vuonna se haasteen otin vastaan, niin se muutti monia ajatuksia, on sen jälkeen pyrkinyt puhua sen puolesta ja on saanut siitä kehuja, että hyvä, että joku kokoomuslainen profiloituu tässä. Kyllä mä uskon myös, itselläni ei ole kovin suurta vaikutusta, mutta että jos henkilöt alkavat puhua sen puolesta, niin se muuttaa käsityksiä. Kyllä tässä niin kuin nuoriso on edelläkävijä. Valitettavasti meillä on toki myös poliitikkoja, jotka puhuu sitä, että lapset eivät halua syödä kasvisruokaa ja näin. Ja Helsingin kaupunginvaltuuston kasvisruokapäiväkeskustelu, joka löytyy YouTubesta, on ehkä yksi kaoottisimmista ja vähiten uskoa politiikkaan luovista pätkistä, mitä on ikinä nähnyt. Mutta aikuisilla on tässä myös vastuu. Kiittää sinua, jos olet ollut tekemässä tosi tärkeää työtä yritysvastuullain. Mä vain odotan, että milloin sieltä tulee oikeasti. Siinä on niin valtavasti. Me ollaan 14 vuotta yritetty. Joo, todella haluan kiittää sinua siitä. Kyllä se vielä läpi menee. Kysymyksiä, mitä tehdään tässä välissä? Tässä oli hyviä ajatuksia. Itse kuitenkin niin näen, että realismia on se, että me ei tulla pääsemään lihansyönnistä koskaan eroon täysin. Eli liha on monissa kulttuureissa hirveän syvällä siinä niin kuin kulttuurin identiteetissä ja siinä tavassa, jossa ollaan, miten ollaan perheen kesken ja näin. Ja mä itse olen jonkin verran lukenut tästä laboratoriolihasta. Siinä varmasti vielä jonkin verran eettisiä ongelmia, mutta mä uskon, että siitä voi ehkä tulla jonkinnäköinen semmoinen ratkaisu tähän, ainakin ylimenoratkaisu. Eli, koska mä en näe sitä maailmaa, jossa ei syötäisi lihaa, sitä ei tule olemaan. Eli jostain se liha pitää niinku saada. Että tämä olisi yksi tämmöinen ajatus, mitä sitähän se maailmalla tosi paljon tehdään ja sitä rutsiolta olla kohta niinku mahdollista jopa niinku kaupallistaa. Se on jo Singaporessa on lihatiskillä jo labralihaa myynnissä ja nyt on tulossa tänä vuonna Jenkeissä niin labralohta myyntiin. Joo, et se on jo. Tässä on niinku mun mielestä yksi semmoinen, kun ei pakko hakea kompromisseja, niin tässä on mun mielestä yksi semmoinen, mihin myös Suomi voisi jollain tavalla niin kuin satsata yhtenä ajatuksena. Saari vielä ihan semmoinen lyhyt napakka. Kiitos. Mä näen kyllä tulevaisuuden ilman lihan kulutusta ja se on haave. Kiitos. Koitaan lopettelemaan paneelia tähän asiapaan. Kiitos kaikille ehdokkaille ja yleisölle ja myös sinne striimiin. Muistakaahan äänestää ja tuossa kun lähdette, niin voitte ottaa vielä esim. Animalian exit-strategian turkistarhaukseen liittyen ja esitteille sieltä matkaeläksi. Kiitos kaikille. Kiitos.